Tervehdys Filminurkasta. Tänään meillä on pari suomalaista leffaa ja yksi jenkkileffa nimeltään The Big Short, jonka aihepiiri on talouskriisissä. Näemme dokumenttielokuvan Takaisin pintaan. Elokuva kertoo sukellusporukasta, jotka hakevat menehtyneet ystävät vedenalaisesta luolasta kotiin. Sitten meillä on listalla Risto Räppääjä ja Yöhaukka, joka on koko perheen seikkailuelokuva. Annetaan Yöhaukan aloittaa tämänkertainen filminurkka. Risto Räppääjä ja Yöhaukka. Koko perheen seikkailun pääosissa nähdään samat lapsinäyttelijät Samuel Shipway ja Sanni Paatso, jotka nähtiin Riston ja Nellin rooleissa jo kahdessa aikaisemmassa Timo Koivusalon ohjaamassa Räppäjä-elokuvassa. Yöhaukka-elokuvassa on jälleen myös runsaasti uusia mukavia lauluja. Mikä on leffan tarina? No, Risto löytää onkimatoja kaivaessaan aarteen ja löytöpaikalla aloitetaan arkeologiset kaivaukset. Kun alueelta löytynyt arvokas rautakautinen sormus katoaa, näyttää varmalta, että lähistöllä liikkuu kaivauksia ryöväävä yöhaukka. Tapaus saa ällistyttävän käänteen, kun selviää, että rauharäppääjä on sekaantunut asiaan. Vielä kummallisemmaksi kaikki menee, kun Lennart Lindberg joutuu epäiltynä telkien taakse. Onko Elviltä salattu menneisyys ja miksi ihmeessä Nellikin alkaa käyttäytyä oudosti? Tästä kaikesta Risto aikoo ottaa selvää ja lähteä tuon salaperäisen yöhaukan jäljille. Kerryttävä koko perheen elokuva Risto Räppääjä ja Yöhaukka. Elokuvateattereissa 19. helmikuuta. Meneekö jakeluun? Millä perusteella te olette valinnut nämä tarinat? No itse asiassa tämän tarina on niin, että Nokolat kirjoitti tämä ekaksi suoraan valkokankaalle käsikirjoitukseksi, tämä Risto Räppääjä ja Yöhaukka. Ja siitä käsikirjoituksesta se sitten muokkasi kirjan, joka ilmestyi vasta myöhemmin, että se on mennyt niin. Ja mä oon ihan iloinen, koska silloin kun elokuva kirjoitetaan kankaalle, niin siinä otetaan huomioon tietyt visuaalisuudet ja elokuvallisuudet. Sitten on eri juttu taas tehdä kirjan pohjalta elokuva, niin kuin aikaisemmin räppäjistä on tehty. Tässäkin mennään ihan toisen tyyppisiin maailmoihin, mitä esimerkiksi Liukkaassa Lennartissa, jossa Vesa Vierikko Lennarttina oli tämmöinen monikasvoja, tapahtui vaikka mitä. Ja nyt taas mennään hyvin paljon niin lapset edellä, että lapset on keskiössä. Ja se on vaikka perusta on sama, niin kyllä ne on aina ihan omia juttujaan. Että ei sillä tavalla esimerkiksi jatko-osasta voi puhua, koska tarinat ei sillä tavalla liity toisiinsa. Tämä on sen verran poikennut, että te kuulemma teitte sen käsikirjoituksen suoraan elokuvalle. Sen jälkeen tullut kirja, pitääkö paikkansa? Niin, varmaan tehtiin. Niin, me varmaan tein oikein muistetaan. Mä oon unohtanut melkein. niin se Timo sanoi. Osin vähän niin kuin ristiinrasti nimittäinkin. Varmaan yhtä aikaa vähän myös. Okay. Vähän sekaisin. Onko tämä kuinka tavallista, että niin kuin kaksi ihmistä tekee käsikirjoitusta näin? Tietystihän niitä on paljon näkyy, mutta... Sehän oli ihan melkein sääntö tuolla jossakin maailmalla, että pari ihmistä tekee elokuvan käsikirjoituksen. Mutta niin. Romaanin tekeminen on, se on ihan jo hankalampaa. Mutta on niitä muitakin. On serkuksia ja on sisaruksia ja on ystäviä ja
yllättävän paljon on kuitenkin siis kaksikkoja, jotka kirjoittaa yhdessä. Ei ole välttämättä vierekkäin istunut, ne saattaa kirjoittaa sähköpostin välityksellä, toinen jatkaa. Niinkin se on yleisempää, että tehdään, niin jaetaan ne, mitä tehdään. Niin. Onko Timo sanonut mitään, että vielä kun tuli syksy elokuva, vai oliko nämä tässä Risto Räppäinen? Mä en tiedä, mitä Timo on sulle sanonut. Ei ole mulle sanonut mitään. Mutta joo, ei ole puhuttu ollenkaan uudesta Risto Räppääjästä. Tai tämä on jäänyt nyt viimeiseksi tää. Niin, sen takia, koska... Te olette vähän siinä ilkulla, kun te kasvatte niin, kovaa vauhtia. Niin, siitä on hirveän vaikeeta jo alkaa näyttelemään jo niinku 3-4 vuotta nuorempaa kuin jo on itse. Ja niin, kun on jo tässä iässä, niin sitten alkaa ääni madaltua niin kuin mulla on. Niin, totta. Niin kuin silleen, niin sitten ei ole enää kovin uskottavaa. Pitää dupata sen jälkikäteen, että se on niin matalaksi. Onko siellä semmosia, että vau, tätä oli makea tehdä? No, sitä tietenkin sitä rock-pop-tähti-kohtausta, niin, missä lauloin, niin sitä oli todella hienoa tehdä, kun vaikutti ihan niinku todelta, vaikka se ei ollut ihan niinku niinkään. Muistan, kun vaan kaikki alkoi siinä ekaksi nauramaan, kun demolta tuli miehen ääni lauloi, kun mä en ollut vielä laulanut. Niin. Sitten kaikki vaan alkoi nauramaan siihen. No sehän meni hienosti se kohtaan. Tuliko semmoinen fiilis, että sä haluaisit oikeasti laulajaksi joskus? No, en mä välttämättä ihan laulajaksi, tai no, vähän riippuu. Jompikumpi näyttelijä, laulaja, jotain tämmöstä. No, miten sulle sama kysymys? Oliko siellä mitään semmoista kohtausta, mitä oli kiva tehdä? Ehkä hauskin kohtaus tehdä oli ihan meidän Inside-läpän takia. Hauskin kohtaus tehdä oli siellä yksi viimeisistä kohtauksista, jossa me molemmat istutaan katolla. Mutta mutta totta kai niinku indikohtaukset oli haastavampi tehdä kuin normiriston kohtaukset, kun oli aika paljon vaatetta ja aika niinku kuumaa esille. Mutta ne oli kivoja kohtauksia tehdä. Totta kai niinku tavallaan sillain oli sama paletti ja myös kivalla tavalla niin, että se työryhmä on tuttu jo, että suurin piirtein samat ihmiset on siinä teknisessä ryhmässä myös mukana. Et se on niinku aika semmoista easyä se työskentely, kun me tunnetaan toisemme jo hyvin, että me ollaan 3 kesää kuvattu jo. Tämä nostaa ystävyyden arvoon arvaamattomaan ja on sillä lailla musta opettavainenkin, että miten tärkeitä ystävät on. Ja sitten tässä on hyvyyttä, että tässä yritetään tehdä hyvää. Se ei aina onnistu, mutta tässä on niinku positiivinen asenne tässä elokuvassa ja siksi se on musta tärkeä. No mä nautin kovasti just esimerkiksi tässä Sanni Paatson esiintymistä. Hän esiintyy isolle yleisölle ja laulaa kuin rokkitähti, tekee huikean roolin. Ja samoin toinen, mistä mä nautin kovasti, oli me saatiin lavastaa keskelle Naantalia puistoon tällainen kokonainen tivoli, torikojuinen ja kaikkineen ja yli 200 avustajaa siellä. Ja se on herkkua elokuvatekijälle, kun tietää, että tämä on meitä varten vaan tässä ja se on pystytetty meitä varten, jolloin voi rauhassa tehdä, miettiä kuvat ja systeemit ja kuvakulmat. Yksi, mikä on kiva tässä leffassa, missä mä tykkään, tässä on taas erittäin hyviä lauluja. Sinikka Nopolan hauskat tekstit ja Niemisen Esa onnistuu, kun tekee tosi svengaavaa hyvää musiikkia. Sellaista, joka ei ole pelkästään, niin kuin voisi sanoa, lasten musiikkia, vaikka lapsille ne on tehty, vaan että sinne on huippusoittajat, jotka niin kuin kunnon svengillä tekee sitä hommaa. Ja kompit ja tällaiset on aika niin kuin meneviä ja aikuismaisia, mutta sitten lapset kuitenkin laulaa niitä, jolloin siitä tulee hieno yhdistelmä. Joo, jäi mieleen sen juu heti. Joo, se on aika harmillisen tarttuva. Tarttuva juttu. Kyllä, kyllä. No, mitä sanoisit tähän loppusanoiksi, pieni markkinointilause tästä, miksi tämä kannattaa nähdä? No kyllä siis Risto Räppää ja Yöhaukan kaltainen elokuva, yleensäkin perhe-elokuva. Perhe-elokuva on tärkeä ja hieno laji. Siinä on kaksi tärkeää asiaa. Toinen on se, että me opetetaan aina uusia sukupolvia katsomaan elokuvaa siinä formaatissa, mihin se on tehty, eli isolle valkokankaalle, ei esimerkiksi pikkuselle älykepuhelimen näytölle, että ne oppii siihen elämykseen ja se on aina elämys. Ja toinen pointti on se, että toki siinä samalla kasvatetaan uusia elokuvakävijöitä, mutta toinen pointti on se, että perheet kun menee yhdessä katsoa elokuvaa, niin mä sanoisin, että se on myöskin semmoista niin kuin äärimmäisen tärkeää jopa mielenterveystyötä, että kun yhdessä nauretaan, yhdessä jännitetään ja siitä elokuvasta puhutaan jälkikäteen, että parasta mitä aikuisen voi lapselle antaa on aika. Ja kun sä menet elokuviin ja koet yhteisen elämyksen, niin se on oikeastaan parasta näinä tavaroiden aikana, niin elämykset on tärkeitä.
Risto Räppääjä ja Yöhaukka ei minusta ole paras räppääjä-leffa, sillä tuoreessa muistissa on mainio Risto Räppääjä ja Liukas Lennart vuodelta 2014. Vuodelta 2015 Risto Räppääjä ja Sevillan Saituri oli sekin mieleenpainuva leffa. Mukavasti tarina kuitenkin etenee tässä Yöhaukassa, mutta samalla hiipii tunne alitajuntaan, oliko tämä ehkä hieman väkisin tehty. En kuitenkaan usko, että räppääjä fanit pettyisivät tähän elokuvaan. Saattaa hyvinkin olla, että tämä on viimeinen leffa Samuel Sipveille ja Sanni Paatsolle. Syynä, että näyttelijällä on karttunut ikää ja kun originaali Risto Räppääjä ei vanhene koskaan, niin hakuun tulee uudet päätähdet, jos seuraavaa leffaa vielä tehdään. Katsotaan lyhyet videoklipit, miltä Samuel ja Sanni näyttivät hieman nuorempina. Mieleenpainuvaa tietenkin, koska tämä oli eka leffarooli. Tosi kiva. Tämä oli tosi kiva tämmöinen kokemus, että eka leffa oli jollakin silleen. Se oli niinku kiva, kun me nähtiin lapset katsoa tätä. Et kun niinku ehkä ykkösluokkalaiset tai tämmöiset, niin ne niinku keskittyi selvästi enemmän. Tuossa iässä muutamakin vuosi muuttaa kasvoja, kun ollaan kasvavassa iässä. Risto Räppääjä ja Yöhaukka on ihan mukava koko perhe leffa, jota kannattaa katsoa, jos räppäjät nyt yhtään kiinnostaa. Risto Räppääjä ja Yöhaukka ansaitsee 2,5 tähteä. Kyllä mä niin kaikkeni teen noilla sukelluksilla, että eipä siellä kuole. Norjan reissu lähdettiin oikeastaan sillä ajatuksella, että meidän oli tarkoitus mennä kuvaamaan se reitti läpi, se syväosuus, koska sitä ei ole kuvattu koskaan aikaisemmin. Onko sulla 2 happea, mutta se on kotimatkaa varten, tai jos tulee joku hätä. Ihan hyvillä fiiliksillä oltiin lähdössä liikenteeseen. Sitten tuli sellainen ongelmien vyöry, että tuli semmoinen vaan mieleen, että jää kaikki sinne nyt. Lyhyesti kerrottuna takaisin pintaan dokumenttielokuva kertoo 4 suomalaisesta sukeltajasta ja heidän tovereistaan, jotka viranomaisia uhmaten hakevat menehtyneet ystävänsä vedenalaisesta luolasta kotiin. Luolasukellusryhmä kohtaa pahimman painajaisensa, kun 2 ryhmän jäsentä menehtyy syvälle luolaan Norjassa. Onnettomuudesta selvinneet sukeltajat päättävät koota oman pelastusryhmän ja hakea menehtyneet ystävänsä luolasta pois sen jälkeen, kun kansainvälisesti koordinoitu nosto-operaatio todetaan liian vaaralliseksi. Hengenvaarallinen sukellus joudutaan suorittamaan sekä viranomaisilta että uutisvälineiltä salassa. Kaksi suomalaismiestä on kuollut sukellusonnettomuudessa Pohjois-Norjassa. We couldn't even access that part of the cave. This really is just too dangerous. It's not worth to risk your own lives. Me koetaan, että se on meidän homma mennä hakemaan pojat kotiin. Eihän meille ole jätetty muuta vaihtoehtoa. Ei haluaisi enää niin kuin kokea mitään vastaavaa. Olipa sellainen niin kuin minsana kirveellä olisi ottanut kättä irti. Tuli semmoinen hetki, että jos itselle sattuu jotain, niin miten perheelle käy? Ei me vaan voida jättää niitä jätkiä sinne luolaan. Sukeltajat ovat kokeneita ammattilaisia, jotka ovat tehneet luolasukelluksia jo vuosien ajan. Tämänkertaista sukellusta ei kuitenkaan voi verrata aiempiin. He joutuvat kohtaamaan menehtyneet ystävänsä äärimmäisissä olosuhteissa, joista ovat itse selvinneet hengissä vain muutamia viikkoja aiemmin. Ryhmä on kuitenkin määrätietoisesti päättänyt tuoda ystävänsä takaisin kotiin. Elokuvassa salaista operaatiota seurataan useiden kameroiden avulla, sukeltajien rinnalla sekä veden pinnalla että syvällä pinnan alla. Takaisin pintaan on tarina hengenvaarallisesta operaatiosta ja pyyteettömästä ystävyydestä, jossa kaveria ei jätetä edes oman hengen uhalla. Tähän elokuvaan tulin mukaan niin, että 2 luolasukeltajaa, Janne Suhonen ja Antti Apunen, niin
lähesty meitä idealla tehdä luolasukelluksesta joko dokumenttisarja tai elokuva. Niin siitä tämä koko prosessi sitten lähti käyntiin. Mä oon Juho Harjula ja mä oon tämän elokuvan tuottaja. Eli jos ajatellaan, että ohjaaja on elokuvan äiti, niin ehkä tuottaja on sitten isä. Eli mä vastaan elokuvan siitä prosessista ja loppukädessä sitten siitä lopputuotteen saattamisesta maailmaan tietyllä tapaa. Dokumenttielokuvan aiheeksi valikoitu tämmöinen sukellusjuttu, niin onko sinulla erityisesti syytä valita sukellus? Onko itsellä kenties sukellustaustaa? Sehän tässä on mielenkiintoista, että sekä niin kuin, että minulla eikä ohjaajalla kummallakaan ole mitään sukellustaustaa. Että tavallaan se on niin kuin dokumentin tekijän niin kuin, tai dokumentin tekemisen suola, että sä pääset erilaisten asioiden ja ihmisten, joilla on erilaisia intohimoja niiden pariin tai niin kuin tutkimaan jotain asiaa, mistä sä et niin kuin itse välttämättä tiedä mitään. Ja meillä ei ollut silloin, kun me lähdettiin 2010 tähän projektiin, niin ei me tiedetty sukelluksesta, saati sitten, no, luolasukelluksesta varsinkaan yhtään mitään. Että meillä me oltiin ehkä snorklailtu jossain, mutta, niin. mutta ei ollut sillä tavalla niin kuin semmoista käsitystä, että mitä se sukellus, laitesukellus tai luolasukellus vaatii. Kerrotko vähän tästä sinun ryhmästä? Miten te olette, niin kuin, onko teillä joku sukelluskoulu vai miten te olette päätyneet yhteen, nämä kaverit ja tämä porukka? No piirit on aika pienet ja sitten kun me tehdään niitä ulkomaan reissuja, niin sinne nyt aina eksyy suurin piirtein samat kaverit mukaan. Olisiko se sitten se Ojamo, joka on meidät tuonut yhteen, että se on melkein ainoa hyvä sukelluspaikka Suomessa, niin kaikki Suomen luolasukeltajat käy siellä harjoittelemassa. Miten sanoit, että on pienet piirit, niin kuinka paljon niitä on Suomessa tämmöisiä luolasukeltajia, jotka tekee näinkin syviä ja vaarallisia sukelluksia? Vai ootteko te ainoat? Siis jotka näitä tekee nyt, niin ei ole kyllä muita. Okay. Mutta muuten luolasukeltajia, nyt en uskalla sanoa kyllä mitään lukumäärin, mutta aika paljon niitä löytyy kyllä Suomesta ja hyviä sukeltajia. Et meillä on hyvä maine kyllä maailmalla. Mä olen yksi näistä sukeltajista, ketä oli sillä onnettomuusreissulla mukana ja selviytyi sieltä pois. Ja sitten tässä itse pelastusreissussa niin kun en sukella metriäkä, koska mulla oli silloin vielä sukeltajan taudin takia tämmöinen sukelluskielto päällä sukelluslääkäriltä. Ja otin sitten hommakseni olla tämmöisenä jonkinnäköisenä pintatyöjohtajana ja suunnittelin etukäteen meidän pelastusreissua ja laskin kaasulaskuja sinne. Ja että mitä varusteita tarvitaan mukaan. Että ajattelin, että se on varmaan mulle ihan hyvä duuni ja helpotan sillä sitten kaikkien muiden elämää. Odotin mielenkiinnolla tätä elokuvaa, sillä uutisista olemme saaneet etukäteen lukea, mitä tapahtuu tuolla sukellusreissulla. Toisaalta hieman häiritsi se tosiseikka, että elokuvan tapahtumat olivat jo ennen leffaa selvillä ja sinänsä mitään dramaattisia paljastuksia ei tässä nähdä. Yksityiskohdat eivät tietenkään olleet selvillä katsojalle, ja ne ovatkin tämän elokuvan suola, sillä minulle tuli paljon uusia asioita tämän elokuvakokemuksen kautta. Leffassa on hienosti toteutettu grafiikka, jolla näytetään, millaisesta luolasta on kyse, ja se onkin aikamoinen luola. Nämä kaverit luottavat toisiinsa todella, ja heidän slogan onkin, että kaveria ei jätetä, joka pitää paikkansa, sillä kaveria ei todellakaan jätetty. Dokumentissa on onnistuttu selittämään se kysymys, että miksi kaverit lähtevät hengenvaarallisiin sukelluksiin syviin luolastoihin. Dokumentti elokuvan genressä Takaisin pintaan -leffaan saa minulta 3 tähteä. Michael, how are you? I found something really interesting. The whole housing market is propped up on these bad loans. They will fail. The housing market is rock solid. It's a time bomb. So Mike Burry, who gets his hair cut at Supercuts and doesn't wear shoes, knows more than Alan Greenspan. Dr. Mike Burry, yes he does. You know what? I'm pissed off. American people are getting screwed by the big banks. And I am getting madder and madder. It's unbelievable. Then this guy walks into my office and says, there's some shady stuff going down. Your kids are raining, let
All the banks were having a big old party. A few outsiders saw it when no one else could. The whole world economy might collapse. I'm sure the world's banks have more incentives than greed. You're wrong. Adam McKay toimi amerikkalaisen komediainstituutio Saturday Night Livein pääkäsikirjoittajana muutaman vuoden ajan, jonka jälkeen hän ohjasi liudan komedioita koomikko Will Ferrellin kanssa, joista ainakin Anchorman Ron Burgundyn legenda sekä Step Brothers ovat jonkinlaisia klassikoita. McKay perusti Ferrellin kanssa myös Funny or Die-nettisivuston, jota suosittelen lämpimästi. 21 Best Gifts of All Time of the Week on yksi elämäni parhaita viikoittaisia asioita. Nyt on tapahtunut kuitenkin jotain melko odottamatonta, sillä McKay on hypännyt crazy-komedioista hieman vakavamman draama-elokuvan pariin. Ensi-iltansa saa nimittäin vuoden 2008 alkaneesta talouskriisistä kertova elokuva The Big Short, joka perustuu Michael Lewisin samannimiseen kirjaan. Lewis on kirjoittanut myös Moneyball-nimisen kirjan, josta tehtiin myös elokuva. Sen pääosaa näytteli myös Big Shortissa nähtävä Brad Pitt, joka on myös muuten yksi tämän elokuvan tuottajista. McKay kirjoitti The Big Shortin käsikirjoituksen yhdessä Charles Randolphin kanssa, ja pääosissa nähdään liuta niminäyttelijöitä, muun muassa Christian Bale, Steve Carell, Ryan Gosling, Marisa Tomei ja Brad Pitt, joiden kaikkien komeutta ja kauneutta on hieman karsittu karseilla subprime-hiustyyleillä. No one's paying attention. The banks got greedy. And we can profit off of their stupidity. You want to bet against the banks? I think we're either high or having a stroke. Kind of brilliant. Fraud has never ever worked. Eventually, things go south. When the hell did we forget all that? How can the banks let this happen? It's fueled by stupidity. But that's not stupidity, that's fraud. Tell me the difference between stupid and illegal and I'll have my wife's brother arrested. You have any idea what you just did? You just bet against the American economy. If you're wrong, you can lose it all. The banks and the fraud of the American people. Now we can kick him in the teeth. Okay, here we go. You target strippers. With bad loans. Mm-hmm. And all cash rich. I'm not going to be able to refinance. On all my loans? What do you mean, all your loans? I have 5 houses. And a condo. Vuonna 2005 hieman outo ja ehkä hieman nero hedge fund manager Michael Burry alkoi haistaa palaneen kärryä Yhdysvaltojen asuntokaupassa. Christian Balein näyttelemä Burry ajatteli hyötyä tilanteesta, josta kenelläkään muulla ei ollut mitään hajua. Burryn toimista taas sai tietää treidaaja Ryan Goslingin esittämä Jared Venet, joka haistoi hyvän mahdollisuuden tehdä, no mitä, tietenkin rahaa, fyrkkaa. Asuntokupla tulisi räjähtämään lähiaikoina, sillä luottoluokituksia oli vääristelty rankasti ja lainoja oli myönnetty lähes kenelle tahansa. The Big Short on elokuvana melko hektinen ja hieman vaikeatajoinen juuri aiheensa, taloustermistönsä ja jargoninsa vuoksi. Ymmärrän tavallaan, mitä tapahtui, mutta en ymmärrä, miten se oli mahdollista. Tämä heijastuu myös elokuvan hahmoihin. Vaikka he ovat fiksuja kavereita ja perillä talousasioista, ovat he silti kuitenkin ihan pihalla koko asian suuruudesta ja vakavuudesta. Leffan megatähdet Christian Bale, Steve Carell, Ryan Gosling ja Brad Pitt ovat kaikki ihan hyviä, mutta heillä on todella vähän tai ei lainkaan kohtauksia keskenään. Miksi kukaan ei osannut ennustaa vuoden 2008 romahdusta? Miksi valtio, pankit, luottoluokituslaitokset, media ja taloustieteilijät, siis lähes kaikki, pysyivät hiljaa? The Big Short kilpailee muun muassa parhaan ohjaajan ja parhaan elokuvan Oscar-palkinnoista. Ja The Big Short ansaitsee 3 tähteä. Hyvää iltaa leffauutisista. Lontoossa jaettiin viime sunnuntaina elokuva-alan BAFTA eli British Academy Film Awards-palkinnot. Gaalan juonsi näyttelijä Stephen Fry, joka myös suututti vitsellään kaikki ja poisti tämän jälkeen Twitter-tilinsä. Elämme loukkaantumisen aikakautta.
Parhaan brittielokuvan BAFTAn voitti 1950-luvun emigranteista kertova Brooklyn. Parhaan vieraskielisen elokuvan palkinnon voitti argentinalainen Wild Tales. Ja parhaan elokuvan pystin vei eeppinen The Revenant. Paras dokumentti oli laulaja Amy Winehousesta kertova Amy. Parhaan elokuvan musiikin BAFTAn taas vei legendaarinen Ennio Morricone Quentin Tarantinon elokuvasta The Hateful Eight. Paras animaatio oli odotetusti Pixarin Inside Out. Parhaat sivuosat menivät Steve Jobs-leffan Kate Winsletille ja Bridge of Spicein loistavalle Mark Rylanselle. Parhaan originaalikäsikirjoituksen BAFTAn vei journalismileffa Spotlight, ja parhaat mies- ja naispääosat veivät odotetusti Leonardo DiCaprio ja Brie Larson, jotka voittivat rooleistaan jo muun muassa Golden Globe ja SAG-palkinnot. Pystin parhaista visuaalisista efekteistä vei Star Wars The Force Awakens. Star Warsin nuori tähti John Boyega voitti nousevan tähden BAFTAn, jonka hän lupasi ripustaa avaruusalus Millennium Falconin seinälle. Boyega nimittäin aloitti uuden Star Wars-leffan kuvaukset heti seuraavana aamuna. Parhaan ohjaajan BAFTAn voittanut Alejandro González Iñárritu vertasi ohjaamaansa rankahkoa The Revenant-elokuvaa avioliittoon. Molemmissa on kuulemma kyse jonkinlaisesta sankaruudesta, kestävyydestä ja selviämisestä. Revenant voitti eniten BAFTOja, eli 5 kappaletta. Sidney Poitier palkittiin elämäntyöstään BAFTA Fellowship-palkinnolla. Onnea kaikille voittajille! Kim Saarniluodon ja Marko Röyrin ohjaama Järven tarina on noussut jo nyt Suomen kaikkien aikojen toisiksi katsotuimmaksi dokumenttielokuvaksi. Filminurkka onnittelee Järven tarinaa. Kaikkien aikojen katsotuin dokumentti Suomessa on Teemu Selänteestä kertova Selänne. Perässä tulevat Michael Moorin ohjaama George W. Bush vastainen tekele Fahrenheit 9/11 sekä Järven tarinatiimin edellinen dokkari Metsän tarina vuodelta 2012. Nordisk-filmin markkinointipäällikkö Kati Malmivaara kuvaili Järven tarinan menestystä seuraavasti. Elokuvayleisö on ottanut Järven tarinan omakseen. Ovensuu-kyselyn mukaan elokuva on löytänyt katsojia tasaisesti kaikissa ikäryhmissä. Erityisesti ilahduttaa lapsiperheiden osuus katsojista. Yleisö on kehunut elokuvan laatua ja aihetta, joka viihdyttää ja herättää tunteita. Ensi viikkoon! Ensi kerralla Filminurkassa elokuvat Äkki lähtö ja tekijöiden haastattelu sekä ensi ilta-elokuvat Brooklyn, Grimsby ja Siskokset. Ensi kertaan. Moi! Moi.